opiskelin Lahden ammattikorkeakoulussa 2008 ja valmistuin 2012 keväällä. Ja mä opiskelin liiketalouden laitoksella ja linjaus oli yrittäjyys. Ja kun mä olin aloittanut jääkiekon niin nuorena, niin sieltä oli tullut jo sosiaalinen ja tämmöinen ryhmähenki sinne kouluun, mikä sitten edesauttoi siellä vielä toimimista ryhmässä ja se vahvistui siellä koulussa tosi paljon. Mulla jäi päällimmäisen mieleen se vapaamuotoisuus, mitä me saatiin opiskella siellä. Eli tosi paljon saatiin itse valita noita opintopolkuja tai miten sen sanoisi paremmin opintoja, mitä halusit tehdä. Ja LAMKI on kyllä tosi hieno paikka opiskella ja lähinnä ehkä mikä mulla tulee päällimmäisen mieleen, niin on esimerkiksi sijainti, että tosi lähellä on kaikki palvelut ja urheilumahdollisuudet ja tällaista, miten mä katon urheilijana, että tosi hyvä niin kuin urheilukaupunki. Meillä oli se vapaamuotoisuus, mä sain itse räätälöidä opintoja, mä sain sieltä ottaa ehkä jonkun päivän vapaaksikin, että mä pystyin paremmin urheilemaan, käydä reeneissä ja sitten opiskella jonain päivänä enemmän, että se tuki tosi hyvin mun sen aikaista toimintaa. Itse pääsin tosi vähän käymään näissä opiskelijariennoissa sen hetkisen ja nykyisen ammattini takia, eli jääkiekon takia, mutta oli kuulemma kovat oli meiningit aina keskiviikkoisin opiskelijapileissä ja viikonloppuisinkin porukalla. Mäkin lähdin joskus ja se kaverit lähti useinkin niin katsomaan vähän Lahden muutakin puolta kuin opiskelua ja hyvin oli viihtynyt. Lahden ammattikorkeakoulu kuvaa kaikista parhaiten sanaa yhteishenki.